Keskiviikkoaamu. Mukava oli herätä lainausmerkissä Paratiisisaarelta. Tänään on kyllä tarkoitus uida niin paljon, että kasvaa kidukset. Eilen kun tulin tänne, niin tuli jo tosi nopeasti sitten pimeä, kun piti vähän tehdä töitäkin tossa, mutta tutustuin tuossa illalla vähän Kohlipen kävelykatuun ja illalliseen hulinaan, mutta sanotaanko näin, että 9 aikaan meni jo nukkumaan illalla, että väsyy vähän paino. Sen verran kyllä rankka oli toi pikavainen matka tänne, reipas 3 tuntinen, että höykyytti kyllä ihan urakalla siinä välillä. Onneksi ei ole itse ihan herkimmästä päästä, mutta kyllä siellä näkyy muutamalla ihmisellä vähän huono happi oleva. Mutta nyt aamupalalle ja uusia seikkailuja kohti. Palkosta on hiekka. Ai että. Joo, aamupalalta kun lähtee tosta, niin ei oo kaukana oma bungalowi. Se on heti tässä. Tää on semmonen vähän tasokkaampi bungalowi. Tosi siisti sisältä ja niin päin pois. Welcome. Täällä on takapihalla tämmönen ulkosuihku. Aika näppärä. Siinä voi pesästä hiekat jaloista, jos vaikka tullut rannalta. Niin. Tai muuten vaan lämmitä vettä. Joo, aamun duunit tehty ja nyt lähden katsomaan Sunrise Beachia, missä pitäisi olla aika kristallinkirkkaat vedet. Se on tuossa 10 minuutin kävelymatkan päässä. Niin se voisi olla semmonen setti, mitä nyt meidän harrastaa. Piti laiskana ottaa taksi. Maksaa 2 €. Ei jaksa kävellä 10 minuuttia. Joo, nyt voi sanoa, että on ihan nätin näköinen uimaranta. Valkoista hiekkaa ja rauhallista. Ei ole hirveästi vielä ihmisiä, vaikka kello on kohta 12. Hieman tuulista. Oikeastaan on hyväkin. Tuo vesi on kyllä kivan näköistä, tuohon kyllä pitää kohta pulauttaa.
Täytyy sanoa, että en ole ihan hetken noin kirkkaissa vesissä sukelellut tai snorklaillut. Koralliriuttoja on tuossa ihan rannassa. Ja näkyykö taustalla mustana tai tummempana värinä. Siellä on oikeasti kaloja. Ihan kuin akvaario sukeltanut. Eri värisiä. Siellä ne vaan uiskentelee. Snorkelillakin yllättävän helppo on tossa sluipailla, kun vaikka aaltoja on vähän ja pinnassa pysyy sen kun vaan kelluu, merivesi kelluttaa, niin aina ulospäin henkäsyllä puhaltaa vaan kovemmin, niin kaikki mahdolliset vedet sitä snorkelista lentää pihalle, niin voitais rauhassa vetää sitä sisälle päin kunnolla happeen. Niin tossa voisi kellua vaikka niin loputtomiin tossa veden pinnalla. Siinä mielessä aika mielenkiintoista. Toki pitää aina välillä vähän kurkata, ettei vaan vahingossa ajaudu tuonne ulapalle. Silloin tulisi vähän erilainen seikkailu. Mutta kippis sille. Tässä rannassa aika arvokkaan näköisiä bungaloweja. Melkein netistä katsoo, että mikä on hinta. Aika lähellä rantaa. Jee! Pienet kiikkumiset tässä päivän mittaan. Tekee hyvää. Thank you. For everything you have, sometimes I know. Joo, se on nytten tai 7.30 itse asiassa. Ja äsken tuli semmonen 40 minuuttia aika todellakin kovaa vettä taivaalta. Monsuunimainen sade yllätti pimeän aikaa ja nyt on illallisen aika tästä lähden jatkaa tosta kohti Welcome Koh Lipe Walking Streetia. Tässä on tämmönen kello 6–12 asti auki oleva ehkä kilometrin mittainen tommonen kävelykatu ja siellä on oikeasti satoja baareja ja
ravintoloita ja kauppoja. Ja eilen laskin, että olisiko ollut 7 kappaletta 7-Eleveneitä tuossa kilsan matkalla. Et kyllä siellä niinku monennäköistä putiikkia löytyy, sitten ihan perinteistä kioskiakin ja näin, mutta nyt rupeaa ihmisiä taas näkymään. Äsken ei näkynyt, kun kaikki oli sateen suojassa. Koh Lipe kyllä vaikuttaa erittäin mukavalle paikalle. Tämä päivä on ollut kyllä aivan mahtava ilmojen puolesta ja sitten saanut chillisti rentoutua tuossa meressä. Ja mukavaa. Sitä vaan myydään täällä paljon. Täällä vielä kadut vähän lainehtii äskeisen rankkasateen jäljillä. Tässä on hyvä illallispaikka. Tähän kyllä joutuu jäämään. Tässä on edulliset hinnat. Hello.